ensi viikon tapahtumia ja... Kyllä, juhannusjuhlat siis ensi viikonloppuna. Kyllä, jos joku ei sitten vielä ymmärtänyt saksan kieltä, niin juhannusjuhlat lauantaina. Esa, mites sun juhannus, joko mä kysyin siitä, miten sä aiot sitä viettää? Sinun kanssa siis, Suvi. Niinkö? Kyllä. Se ilahduttaa minua. Mutta ohjelmat on vielä ihan auki. No se on, meidän täytyy alkaa suunnittelemaan. Onko sinulla myös 4 päivän vapaa edes? Ei ole ihan 4 päivän vapaata. Vieraita on tulossa Suomesta. Aika villiä. Kyllä. Eikä siltikään ole vapaata? Ei, siis toki on 2 päivää vapaata, mutta normaali viikonloppu. Ja torstai? Torstai, totta kai, mutta perjantai on töitä. Nyt lähdetään